Iltopa ilto. Mua en naurattanut yhtään, vaikka olisin kuinka kännissä ja muuta. Pari päivää sitten kuulin, että mun rakas isä opitui sairaallaan. Mua ei sitten yhtään naurata tämä tilanne. Ja mä en tiedä, mitä mä oikein teen tässä tilanteessa. Ota vaan ilo irti sitä, mistä sen saan. Mutta jos joku ruppee vähättelemään, niin olkaa hyvä ja menkää peili etten nauramaan. Eipä tässä muuta. Minä katon miten mä jaksan. Ymmärrystä ja kunnioitusta pyydän. En mitään muuta. Sitä ei tunnu vaan oikein oleva ollut viime viikkoina. Mutta kiitän jokaista täydestä sydämestä, jotka ymmärtää. Kiitos. Aamen.